niin, jes jes, jälleen kerran. Komiaa kokoelmaa ja nyt ollaankin tämmöisessä osoitteessa kuin Bas. Pimpotetaan omiin kelloa ja katsotaan olla siellä. No, morjesta, Apassi. No niin, hei. Siinä nyt näkyy kokonaisuudessaan Apassin videohylly. Ja tänään siis tässä videolla aletaan vähän perkaamaan, että mitäs tältä kyseiseltä sankarilta löytyy sitten. Ja siis täytyy sanoa, että tämä on 3 kertaan kasattu. Mä oon 3 kertaa myynyt. Niin. Niin. Omat kokoelmani pois ja uudestaan taas kasannut. Kerran elensi roskiin. Ja... joo, joo, ja ne oli vielä, niin kuin, väitän, että ne ehkä ne arvakkaimmat, eli ne VHS meni sitten siinä. Joo, all right. Mutta nyt ollaan tosiaan täällä saavuttu ja sulla on vissiin Lego-kokoelma tossa. Joo, se on mun pojan. Me ollaan Ninjakoota nyt kerätty silleen, niin kuin, että me ollaan kasattu niin kuin, meidän Ninjakoon kaikki tyypit tohon noin. Ja sitten kun me saadaan sen kokonaan kasattua, niin sitten niin kuin, pojan kanssa tehdään siitä video myös. Sehän kuulostaa oikein niin. Hyvältä. Meillä on vähän semmonen oma harrastus. Mun elokuvahyllyt on lähtenyt siitä liikkeelle, että niinku... mä en osta uusina kauheasti mitään. Että se niinku, mä käyn kirppareita kiertämässä ja sieltä haen niinku kaikkea siistiä tavaraa. Ja tai sitten ostan netistä silleen, että se on käytetty. Mä todella harvoin ostan mitään uutena. Eli sanoisitko, että sä oot semmonen hintatietoinen keräilijä? Joo, siis mä oon silleen joo. Ja mulla on esimerkiksi kirppareilla, mulla on semmonen niinku... tietty raja, että 10 euroa, jos se niinku ylittyy, niin sitten puhutaan liikaa, että niinku se ei saa mennä kirppareilla yli. Okay. Onko sulla jotain tiettyä, mitä sä keräät vai niinku ihan kaikki? No sanotaan näin, että Jupiterit on yksi juttu. Eli tässä niitä on, eikö tässä on Atlanttikkia. Joo, tässä on Jupiter. Joo. Että Jupiterit on niinku osittain, silleen näin, että esimerkiksi Kickboxer 2 oli, siitä se kaikki lähti. En mä tiennyt, siis niinku, mä kattelin sitä, että VHS oli aikanaan leikattu melkein 6 minuuttia. Oli se ihan vitusti leikattu. Niin, joo, ja sitten niin mä lähdin siitä kautta niinku, vähän niinku hakemaan. Mm. Olisahan tässä ollut tietenkin näitä Men of Actioneita, että jotka niinku, olisi Jupiterin niitä omiakin juttuja, mutta... mutta en mä siitä niinku silleen niinku lähtenyt. Se oli yksi semmonen niinku, mitä mä niinku ajattelin, missä God's Army oli tää. Eks tää Suomi painos ollu? Mulla on Ruotsi painos, mutta eks se Suomi painos oli ihan vito harvinainen. Taitaa kyllä olla. Taitaa kyllä olla, niin kuin sanoin. Niin. Joo, no sulla näyttää olevan sinne, no okei, okay, Jupiteria ja sitten MGM lähtee siitä. Totta kai, kato kun, no Bronsonit. Mm. Joo, totta kai siis toi Norrikset, Bronsonit, Dolppa tässä. Oi, oi. Hei, ja Bloodsportti viimeisenä asti Suomi-kantinen. No, niin. Sekin tuntuu olevan jollain kumman tavalla niin kuin nykyään tosi kiven alla. Sitten toi Invasion USA, mä oon nähnyt, että se on niin kuin mennyt siis enemmän kuin 50, että näytäpä siitä Invasion USA. Eli Norriksen pätkä kyllä. Kyllä, ihan Suomi-kantisena löytyy. Joo. Mitä sä oot mieltä filmistä? No kyllä se, väitän, että Norriksen top 2, top 3 menee. Kyllä se menee ihan siellä kärkipäässä kyllä, ihan varmasti. Ja sitten mun yksi lempi näistä MGM-julkaisusta on ihan ehdottomasti tämä. Oi, Mr. Majestic. Jep, se vesimeloni elokuva. Joo, hei. Onko toi Navy Seals? Onko se suomalainen? Se on Nordic julkaisu. En ole ikinä nähnyt Navy Sealsia, kyllä Nordic julkaisu. Mm. Käännäpä siinä, että joo. Mutta täytyy kyllä sanoa, vähän aikaa sitten kattelin tuonne. Tää on vielä muovaessa. Okay. Sitten mun yksi lempielokuvista, mä tiedän, että tästäkin on parempia. Niin kuin, mutta tämä esimerkiksi tämä Suomi. MGM:n pakojuna, niin tää tuntuu olevan myöskin kiven alla nykyään. Mulla taas joskus oli toimata. Sitten tietysti menin poistamaan sen, kun tuli Arrowin Blu-ray sitten. Ja... no, mitäs mieltä tästä? No niin. Riamigo! sehän on 150 mennyt se Suomen painos, mutta... mulla on Ruotsi. Ruotti. Okay. Himmäre hömmäre, että niin... mutta ei.
Mutta sama painos ihan niin, täysin, niin. Että siinä ei ole mitään eroa muuta kuin kansissa vaan. Pitäis toi leffa katsoa uudestaan joskus? Että no onhan se niinku ihan vitun kova. Hei, ja sitten jos me puhutaan niinku niin. Mun ehkä DVD:tä niinku harvinaisimmasta päästä, niin joo. Varmaan nämä Hong Kong -julkaisut on ehkä ne. Onks noin ne suomalaiset? Oh. No niin. Eli tässä on tää Jackie Chanin. Kerropa katsojilta, miten näissä, miten sen tunnistaa sitten, että niin. Sen tunnistaa tästä. Niin oikeastaan tästä palkista, että siis ja tässä se, että tässä on tää Suomi -painos myös. Kato, kun muissa löytyy nämä muut, mutta ei tätä. Niin ja siis nehän on alun perin UK:sta. Ja siinä UK-versiossa on vaan se BBFC-pallon. Niin. Joo, ja tässä näin. Mä kävin kerran sen jätkän kanssa niinku väittelyn siitä näin, että et varmaan on löytänyt vittu 45€ elokuvaa 9€. No kyllä se siinä oli. Ja kaikista parasta oli se, että mä löysin sen kesäaikaan, jolloin tuolla 5 tähden elokuvatiivarissa niin menee 50% kaikki nämä käytetyt. Elokuvat. Niin. Eli 4,5€ meni tämä elokuva. Eikä, onko sulla jossain tallessa se, tota, se paketti, se missä on toi Story of Rick? No, on. Tuolla löytyy. Mä kaivan sen ihan just. Niin, mä vinkkasin sulle Huutonetissä, että nyt on 20 vai mitä? Joo. Siis siinä ei tainnut ole mitään huutoja. Siis yhteensä se meni silleen, että mä sain sen 20. Joo, mä kaivan sen tosta. Joo, kun siinä ei ole yhtään huutoja, koska niin kun, toi on vaikea niin kun huomata, että se on Suomi-versio, koska niin kun siinä on vaan pohjassa se, tiedätkö se, että sehän on kyljestä ihan samanlainen toi. Oi. Siinä on hyvä videohyllyn merkki, kun joutuu käyttämään tikkaa. Mutta joo, siinä on kato toi BBFC:n merkki, mutta siellä joo, pohjassa. Tässä pohjassa. Joo. Joo, mä vinkkasin, että hei, ota nyt käteen, kun ei ole niin kun muita huutoja tossa. Ja kyllä väitän, että me ei voida määritellä tämän arvoa. Niin ja siis ainoa julkaisu, missä on Story of Rick, niin suomenkielisellä tekstillä. Jep. Ja sama kuin esimerkiksi Rocky. Ei Rocky, vaan Robocop 2:sta löytyy niin. Se boksi on ainoa. Mikä puhumattakaan sitten Jackie Chanin parhaasta. Joo, totta kai. City Hunter, vittu. Siis vittu, kun mä katsoin se. Ei vittu. Mitä? Mutta siis tää on oikeesti ton Story of the Rickin takia. Tää on todella niinku kova paketti. Joo, käydään siellä. Se on Godzilla-boksi. Se on varmaan skandi. Se alkaa olemaan. Joo, mutta se Future-filmi. On. Eli se alkaa olemaan suhteellisen harvinainen. Ja Rigetti löytyy. Joo, Cannibal-boksi. Yes. Sitten Van Damme-boksi. Joo, Amerikka. Missä on siis toi hetkonen Maximum Riskia ja Until Deathia sitten. Joo. Sitten tätä ei suomikantisena kauheasti liiku. Täytyy kyllä sanoa tämä. Poliisin painajia. Niin toi Bronson. Charles Bronson. Ja tässäkin 14.95. Olikohan mulla silleen, että mulla oli niinku erikseen noin 3 niinku erikantisina? Tää tuntuu jotenkin olevan. Niin. Ja sitten tää seuraava etenkin. Siis ei tätä. Eli tässä on niinku nää. Tästä on olemassa 2 eri versiota, eli 4 ja 5. Ja mulla on tää 5. Niin, eli siinä on myös osa 5. Kyllä. Niin siinä ei ole 5 siinä toisessa. Niinkö? Niin ei. Okei. Okay. Se oli jotenkin mun mielestä jotenkin hassu. Sitten on Delta Force The Missing in Action. Oh, joo, kaivetaan ne sieltä. Eli tässä on toi Delta Force Agatha Christie. No. Eli siis tää ranskalaisen näyttelijän. Oh. Eli hänen versiot siitä. Joo, ja sitten eli tässä sitten Missing in Actionit ja Delta Force 2. Ainoa maan tosiaan, niin tästähän on ainoa suomikennellinen Braddocki löytyy ainoastaan tästä. Niin toi 2. Jep. Eiku 3, 2 ja 3. Niin, 3, niin. Joo. Niin. Joo, mutta siis nämä kannat on hienot.
tälläin, mutta siis muuten aikaa. Ja eikö se ole niin, että kuvanlaatu on aika paska? Joo, siis tässähän oli ihan järjettömän paska kuvanlaatu. Että ei päästy mihinkään. Että, mutta ainakin löytyi suomenkielisellä tekstinä, kun jossain vaiheessa se oli joku ihme puumi, mihin mäkin lähdin vittu jollain tavalla mukaan. Eli niin pitää saada suomenkieliset tekstit ja kannet siihen. Sitten sulla on noin, hei täältä tulee, ei kun, avaruus, olipa kerran avaruus ja babar, nämä on vissiin vähän lasten ohjelmia. Joo, kato kun mulla on, niin. Mulla on nuoria poikia, niin tiedätkö sä 6 euroon ei paha, tää ei, pakka, ei, paketti? Ei. Ja tiedättekö sen, että nämä uudet DVD:t ja uudet Blu-rayt, niin ne on vittu kropattu. Tai yritetty väkisin niinku saada widescreenillä. Eli nämä alkuperäiset on löytyy vaan ja ainoastaan niissä alkuperäisissä DVD:issä. Se on suomeksi dupattu. Joo. Oli. Okay. Mutta sä voit valita siihen kyllä sitten. No. Mut sitten mun yksi lempipaketeista löytyy Friday. Tästä. Eli siis uskokaa tai älkää, niin ne. Tämä leffa, niin ette löydä suomi-teksteillä mistään. Ne. Siis ette, ei ole. Suomi. Ei ole. Ei. Joo. Ihan älytön ne. Ratkaisu. Mä en ymmärrä, me puhutaan nämä kaksi muuta ne. Tästä, niin niistähän on ihan olemassa niinku Nordicit ja joo. Suomi Blu-ray sun muuta. Oliko tuossa boksissa, mikä sulla on se UK, niin onko niissä suomen kielin? Ei. Okay. Tää on niinku ihan älytön, niinku, että ainoa DVD, mitä mä oon löytänyt, on ainoastaan tämä. Okay, löydän kyllä myöskin niinku Jenkki Blu-ray, ja sehän on niinku, onko se nyt niinku, onko se sitten Director's Cut? Mm. Niin siinä oli muutama semmonen lisäkohtaus, mutta joo. Mutta mun yksi lempi komedioista on ihan ehdottomasti Friday. No varmaan onko mä nähnyt noita jatko-osia. Sen ihan varmasti toi katsottiin monta kertaa silloin aikanaan. Joo, Debo tulee vittu hakkaan sun taskoja. Tulee pölliin kai. Mitäs tämä? Noni. Oho, Kitana Collection. Oho. Mikä? Nämä on Newt Films, siis ruottipainoksi. Yep. Mutta Suomessa ei tullut tällä kohdalla. Se tuli vaan niinku erikseen noin sitten. Kyllä, hienot. Ja täältä löytyy kyllä nämä ihan siis, suomitekstit. Ja, joo, Violent Copy ja Sonatine. Ja, kyllä, hieno paketti. Boiling siis point. Todella. Joo, onpa muuten hyvässä kunnossa. Löysitkö sä tuon kirppiksen? Joo. Alright. Ja maksoi 8 euroa. Ei mä muistan paha. Silloin niin. Ei paha. Ja ei tää paha. On ihan bränikässä, siis sä... Oi vittu! Ei enää. Kyllä mä sanon, että Violent Cop... Ei kun Sonatine on ehkä mun suosikki noista, mutta siis niin kun Violent Cop ja Sonatine on mun mielestä ihan ne on, no, vähän tappelee keskenään siitä. Kyllä mä myöskin pidän mä pidän myöskin niistä uusimmista jutuista. Esimerkiksi tämä Brother on hyvä ja... Joo. Niin ja... Okei, ja sitten Larsi. Täältä... Larsi. Lars von Trier. Mulla on muutakin. Mä voisin täältä niinku esimerkiksi Manderlein. Tätä et löydä Euroopasta hirveästi. Okay. Mä en tiedä minkä vitun takia. Se suomalainen. Ja tää on ihan suomikansinen. Joo. Että jostain kumman syystä tää on kivän alla. Mä en tiedä minkä vitun takia. Että ja sitten hei, pakko kertoa tuosta Moskusta. No. Mulla on tää Mosku. Näytän Mosku. Niin, ottaako te tietoinen, että Suomessa on olemassa yksi ihminen, joka kerää pelkkiä moskuja. Siis pelkkiä mosku DVD:itä. Että se niinku en. Mut se se kerää niitä ja se on muun muassa niinku Porin elokuvadivarin, sitten 5 tähden elokuvadivarin ja Turun elokuvadivarin. Aina kun Mosku tulee sinne, niin ne antaa sille ilmoitukset, että nyt on tullut Mosku, nyt voit ostaa sen.
että mikä vittu on tarkoitus? Onko se niinku tarkoitus olla niinku tehdä sitä harvinainen tai jotain? Ehkä jos siellä Moskun keräilijä kuulee tämän niin videon, niin mä voin tulla kuvaan videosta. Ei, mutta siis ihan oikeasti kannattaa käydä keskustelemassa aiheesta. Toi on jotenkin tosi outo, että miten tää on tullut. Ja sen takia mä oon tämän ottanut. Että en mä muuten tätä olisi ottanut. Niin mä otin vaan sen ajatuksen takia, että hei, tää jätkä kerää moskuja. Mulla on ainakin yksi mosku. Tulee vielä aika, kun sulla on kaikki muut, mutta toi puuttuu ja sit sitä vitutta. Niin. Mutta joo, Larsia. Joo, eli tää Eurooppa-trilogia. Mitäs filmejä siinä nyt sitten on toi Fyldysys Element, mikä se on? Epidemic ja Eurooppa. Okei. Okay. Eli no, siis tota... En oo kyllä kattonut. Et oo, onks sulla neet? Ei ole. Okei. Okay. No. Siis no, mä vähän niinku... Mun Trier-suosikki on ehdottomasti House That Jack Built, kyllä. Kyllä, kyllä. No mun ei. Mun mielestä idiootit on, no, niinku kaikissa niinku tökeryydessä niin vitun upea. Nymphomania. Niin. Babar. Babar-boksi. Hei, mulla on koko fucking Babar-boksi. Oi jumalauta, mä haluan Babar-boksi. Mikä on Babar, joku elefantti? Joo, se on elefantti, joka oli niinku pikkukakkosessa joskus vähän semmonen niinku opasti asioita ja tällaisia. Okay. Niinku, että... Miksi ne on muoveissa? Miksi sä et kattonut niitä monta? Niin, se kuuluu kato mun pojalle. Se saa sitten päättää. Alright, sitten... Okei, okay, no katsotaan, jos mä jotain noista bokseista vielä voisin mainita. Mainitko ihmeessä? Niin tota... mä mainitsen tän. Mä tiedän, sä et välitä. Tää kummeli harmaa boksi. En kauheasti. Mut siis tässä on niinku kaikki mahdollinen kummeli, mitä sä vain voit tunkea. Onko myös toi Aziz Combat Fighter? No siis kyllä, nää on tässä kaikki. Pahamainen Aziz Combat Fighter. Tässä! Me. Eli tästä kaikki löytyy siis kaikki mahdollinen MacGyver. 139 episodissa. Ei paharasti. Joo, montako tässä on pelkästään niinku... Montako seasonia on Macissa? 7. Okei. Ei vittu. Näitä on ollut. Ja sitten tota, kaksi kokonaista leffaa vielä päällä. Mä ostin itse asiassa Ramolta täällä. Ramo Rantanen. Juu. Okay. Ja sitten lähdetään vähän niinku kattelemaan tota, vähän harvinaisempaa puolta. Niin jostain kumman syystä tämä. Ne. Ei enää niinku... Sä et löydä. Sä löydät ainoastaan irtonaisina elokuvina nää. Että tämmöisenä boksina sä et jostain kumman syystä enää et löydä. Mä oon varmaan saaveista nähnyt. Siis varmaan ykkösen ja kakkosen. Niin. Mä ajattelin, että joo, ei vittu, mä en enää jaksa katsoa näin. Mulla loppu tohon, olisiko vitosen kohdalle sillä tavalla, että mulla on tää boksi, niin, koska mä löysin sen kirpparilta yli 4 euroa. Niin. Että tota... Että sen takia mä sen on laittanut ja jos mä sen myyn, niin kyllä mä sen myyn varmaan 50 plus hintaa. Sitten. Joo, tämä muovessa. No niin, ja mä löysin vielä sen tota, Loimaan kirpputorilat. Loimaan kirpputorilat? Jep. Makso 18 euroa. No voi jes, siinä on ja muoveissa. Siinä on kyllä löytynyt. Ja siis ihan vitun loistavia filmejä. En mä tiedä, onko sä nähnyt niitä? On. Ja mä, onko nähnyt? On, on nähnyt. Jokunassa sinne ainakin, mutta totana, niin, joo, siis ne on hyvin. Mm. Eli Baby Cart. Jep. Lone Wolf and the Baby Cart itse joka paikassa. Ja sitten totta kai tää kanisteri, joka niinku säkin on muoveessa. Joo, kanisteri. Ja senkin mä löysin, löysin kirppareilta ja ihan täysin muoveessa. Onko tää piltti? On piltti. Joo, mä en ikinä nähnyt livenä tota kanisteripaksia. Vähän ärsyttävä sit toi, kun se on tuo päällä. Se ei mainu hyllyyn. Niin, ja siis tota, mutta muuten hieno kyllä. En mä sitten tästä näistä, okei, Indiana Jones ja Spider. Mä en nyt muuta niinku halukaan noista niinku. Mutta tiiäksä, niinku, jos aletaan käsittelemään niinku nykyään vähän harvinaisempia juttuja, niin nää tulee nyt tässä sitten, että... Mä laitan näin sitten tuonne hyllyyn kyllä takaisin näin. Uudestaan. Eli... No niin, siinä on Jaakko. Mä tuun alas sitten siitä, eli... Näytäpä siitä sitten. Eli me aletaan niinku alusta. Eli tää Jackie Chanin, tää ihka ensimmäinen tää...
Blu-ray box. Joo, Blu-ray box ja tässä löytyy 8 leffaa ja tämä maksoi silloin aikanaan 18 euroa. Ne. Ja kyllä sä tästä saat satasen pulittaa tänä päivänä. No. Siis sillä niinku aika... Kyllä se alkaa olla. Ja sitten tota... Okei. Käsitellään seuraava Jackie Chan, eli... Eikö sulla näin muuten mukana silloin tuossa Jackie Chan livessä silloin? Taisi olla? Oli, oli. Joo. Osittain joo. No. Eli niinku toisaalta tälleen voidaan käsitellä. Mutta minkä takia mä haluaisin ottaa nämä boksit mukaan on tämä. Hitchcock. Hitchcock-boksit. Ja nämä on OOP-tä kaikki. Eli siis, niinku, ja nämä on ihan muovessa, että joo. Ei. Eli siis, niin, mitä voidaan sanoa Hitchcockista? No. Tämä on sitten niinku kaikki. Sillä nyt kaikki Hitchcockin filmit. Ei nyt ihan kaikki, ei ihan mutta kaikki. Siis niinku tota... No aika helvetin, se on 12. Niin on. No väitän, että merkittävimmät niin. Löytyy tossa. Joo. Ja sitten tota, mä otan noita elokuvia alas tuolta noin. Joo. Niin, joo. Niin tuolta... tämä. Friday. The 13. Sulla on se helvetin iso boksi. Joo, shout. No, mulla on tää Blu-ray tämmönen. Eli tää on Scandi-boksi. Niin. Sieltä taustalla. Jep. Joo, eli siinä on noin 8 ensimmäistä. Jep. Joo, eli ei oo Jason Ghost of Hell. Ei. Eikä Jason X. Eikä. Ei. Joo. Sitten multa löytyy täältä bokseesta myös tää Hellraiser-reitten Italia. Mä otan nää myös kaikki. Niin. Eli tuossa boksivaihtoehdosta löytyy myöskin tämä Once Upon a Time in China Collection, nice. Eli ykkönen, kakkonen. Mm. Niin voin sanoa, että niinku, ei kun itse ykkönen, kakkonen, kolmonen ja nelonen. Okay, ja Once Upon a Time in China and America. Muistatko, kuka kävi siellä kuvauksessa pyörimässä aikana? Se oli Antti Antti. Antti, kyllä. On yhteiskuva Sammo Hungin kanssa. Niin. Se on siellä kuvauksessa käynyt pyörimässä Dallasissa aikanaan. Joo. Ne oli menossa Dallasista Texasiin tai johonkin vastaavaan. Ne oli mennyt autiomaan läpi ja huomannut, että hei, tuolla kuvataan jotain. Niin ne oli mennyt katsomaan, että hetkonen, tuolla Jet Li ja Sammo Hungin. Sammo Hungin. Niin kuin näitä... Tyypillisiä tyyppejä. Niin, että johon sä törmäät Dallasin ja Texasin välisessä autiomassa. Joo, sitten Siigali on Anders. No Siigali, ja miksi mä tän otin oli tän... Executive Decision. Joo. Sitä ei taida, onko sitä julkaistu erikseen Blu-rayna ollenkaan? Ei taida olla. Mä en muista, että olen nähnyt ainakaan. Nää muut Suomessa. Löytyy helposti. Ne. Mutta tästä, tän takia taas, niin... Joo. Niko. Joo, sitäkään ei ole siis niin kuin niin. Suomi Blu-rayta. Niin. Mä en tiedä, onko tuossa tekstit tuossa. Niin. Mutta kuitenkin. Mm. Ja voin sanoa, niin kuin, se oli ainoa syy. Joo. Ja sitten tota, no, mä oon Siikallista tehnyt niin paljon läppää jo, että mulla alkaa jo. Alkaa jo tulee kormista ja perisestä ulos. Hei, yksi juttu, mitä mä haluaisin sulle vähän niin kuin haasteena antaa, mutta mä tiedän, että sä et lähde tuohon. No. Ja Sarah Connor. Onko se näitä vaan yksi siis? No, mä saan sulla aika helposti kakkosen. No, onko se mistään kotasi? Siis mä muistin joskus kattoneen. No, sä katot ja sä teet itse omat niin, johtopäätökset. Mä oon, hei, tästä tulee nyt Villelle. Vittu. Tulehan. No. Tästä tulee Villelle haaste. No niin, pistäkää sinne kommenttia, että pitäisikö Villen ottaa haaste tosta, niin katsotaan sitten, mitä tapahtuu. Okei. Okay, no niin. Katsojilta kommenttia niin. Halutaan, että katsoako Vilhou Sarah Connorin aikapäiväkirja. Hei, multa löytyy nälkäpeli koko paska. Oi vittu, on tosi kateellinen. Onko sä ikinä kahnut yhtä? 5 euroa koko paska. Onko sä ikinä kattonut yhtäkään nälkäpeliä? Kaksi osaa katoin. No. Mut se tota... En mä tiedä. Ei se oikein on mun juttu. Joo. Okei. No niin. Aletaan sitten käymään sillä sit niin. Warner Bros. Ja tässähän nyt on aika tällainen Any Given Sunday. Onko siinä Suomi-kande? Oh. Näytäpäs. Vai? Onko Any Given Sunday? Any Given Sunday. Sitähän on ollut tää... Ei oo, koska tuossa pitäis lukaa. Minä päivänä? Se pitäis lukaa sillä. Ei oo sillä. Joo. Mutta sitten siinä on niin kuin, no Batmaneita löytyy, Blade Runneria, Cosmopolis on muuten hyvä leffa, sen pitäisi itsellekin huomata. Se on niin Cronenberg. Eiku hetken, mä sekoitin tuohon Maps to the Stars. Cosmopolis ei ole kauhean hyvä. Cosmopolis oli se
Mersu-elokuva. Joo. Excalibur, se pitäisi katsoa joskus uudestaan tuossa, kyllä, ja sit sulla on Kremlin. Hei, mulla on Riviet, eli joo, Kremlin, se Riviet. Niin Suomi. Joo, sen siitäkin saat 20 plus pulittaa nykypäivänä. Joo. Mitäs tää Future-film hylly, onks tästä mitään sulla mainittavaa, että niinku, tässähän on Rambot, Expendables. Ootas, kyllä mä, hei, Cannonball Run, sit mä voisin helposti sanoa. Näytäpäs Cannonball Run. Se on hyvä, siis. Ja hei muuten, Frontiers kanssa, näytäpä siitä. Joo. Joo, Expendables 3 mulla oli kans ja tiedätkö mitä mä teisin? Ei vittu, ei mitään paskaa. Joo, eli sinään. Sitten tämä. Näytäpä siitä vielä. Nightcrawler. Joo. Ja sitten tämä on suhteellisen kiven alla nykyään. En oo muuten nähnyt. Onks Werner Herzogin samurai perhemurha-elokuva. En oo muuten nähnyt. Ihan vitun hyvä. Okei. Mutta joo, niin, kannanpa. Hei, ja sitten sullahan puuttu tää... Tämä. Kyllä joo, ei oo Director's Cut, mutta en mä tiedä, en mä en tarvitse. Ei, mutta, joo joo, mutta katsellaan tässä näin. Niin, mutta en mä niinku tiedäkö halua nähdä sitä, jos siinä on... Eri lailla niin kuin, vittu ammuskelukohtaukset kuvattu niin kevyemmin, mutta... Niin. Cannonball Run. Noniin, Cannonball Run. Eli siis ykkönen, ja nämä on muoveissa kaikki. Mm. Ja itse asiassa mä löysin tämmösen niin kuin paketin aikanaan, missä oli myynnissä 50 leffaa tyyli 50 euroa. Mm. Ja sitten mä ostin sen takia, että siellä oli se salainen ikkuna tää. Johnny Deppin leffa, joka on niinku kivenä. Me päästään sinne. Joo. Niin mä löysin sen sieltä ja sitten tämän mukana tuli just pari näitä ja ja sitten mä jälkeenpäin oon käynyt katsomassa, niin nää Cannonball Runit on vittu, nää on kiven alla. Et sä niinku näitä enää löydä mistään. En muista yhtäkkiä, että mä oisin nähnyt myynnissä missään. Olispahan, mikä se oli sun suomenkielinen nimi silloin aikanaan? Siis Kanuuna Kuularaali. Joo, Kanuuna Kuularaali. Olispahan ollut suomenkielisellä kansilla, mutta kun eihän näitä ikinä julkaistu sillä nimellä. Mutta sitten kun päästiin Future Filmsista eteenpäin, niin tässä se. Werner Herzogin poikani, mitä olet tehnyt? Eli tämä perhemurha. Traaginen tapaus, ja mikä on Werner Herzog nähnyt tämän. Ja tässä Michael Shannon pääosassa tekee kyllä maailmanluokan näyttelijä. Joo. Ja tämä Frontieras, niin tämä on semmoinen tapaus. Sitten. Tämä toimii ihan, ei mitään. Joo. On ihan niin kuin testattu moneen kertaan. Ja, mutta niin kuin siinä on se virheellinen painos, joka ei käynnisty. Joo, ja, mutta tämä toimii, ei mitään. Ja, saatte sitten pulittaa siitä, jos haluatte. Se on ranskalainen. Mulla on rekkikin tuolla, jos te haluatte siitäkin pulittaa. Katsotaan. Näytäis rekkiä siitä. Tossa näkyy olevan rekki. Niin, tää on harvinainen Blu-ray. Joo. No. Kyllä. Onko sä nähnyt eikö niitä ole kolme rekkiä? Kolmatta en ole nähnyt ja mä ymmärsin, että ei ole kauhean hyvä. No ehkä vähän sellainen kuin kertakatseltavia, tiedätkö? Hei, tämä ainakin heti jo lainaan. Ui. Yes. Tämä on kyllä muovi, se voi yes, lainata. Jes, sä oot totta viitossa. No niin, yes. Että niinku käy kaivaamassa Steven Seagalle, meikälle se yllystä ja läpi menee. Niin, koska tässä ei mitään muuta hyviä kuin Steven Seagal. Joo, niin. Hei, tässä oli vielä toi Nightcrawler. Joo. Eli mä väitän, että tääkin on aika kiven alla nykyään. Joo. Että sitä et saa niinku Suomi. Sillä, etenkään Suomi-painoksena, et varmasti. Mä olin vähän jotenkin pettynyt tähän filmiin, kun sehän oli hirveellä hypellä. Joo, siis katsoin, tuli. Että, no okei, ihan jees. Mm. Mutta täytyisi ehkä joskus katsoa uudestaan sitten, uusilla silmillä sitten. Niin. No mitäs muuta sä haluat, mä kaivan tuon. No mä katsoin tuossa, sulla on näköjään Ride 1, 2, Protectori siinä. Onko sä nähnyt? Mä en oo nähnyt montaa kertaa tätä niinku Blu-rayn.
En muuten oo, mutta tää on skandi. Mutta siis se, silti, ootko sä nähnyt monta? Mutta tää meni, joo, siis tää on mun mielestä 150, se missä luki toi, mikä se on se? Tyttönen nimen tai Nikita, ei Nikita ei, vaan siis toi, koodinimi Niina. Niin, niin, joo, siitä meni, mutta niinku, joo, mä en muista, ootko mä nähnyt tämän leffan? Että niinku, varmasti joskus silloin kun se oli uusi, mutta niinku, kyllä se on kuule. Mutta onko sulla tästä jutusta mitään tietoa, on tämä? Mm. Minkä arvoinen tämän tota, nortti? No hain. Niin. En olisi nyt. Onko sä nähnyt Norrik-versio tosta? Siis viha. Eikö tää ole viha? Joo. No siis mulla on suomi kautta. Joo, joo, mutta onko sä nähnyt Norrik-versio en, niin kuin tästä? En, vittu, toi näyttää ihan oudolta. Niin, tässä joo. On niin kuin tommonen niin kuin neljän ja... Joo. Mä oon törmännyt meinaan tohon haineen, eli vihaan, joo, niin kuin vitun monta kertaa, mutta tähän Nordic. En. Tähän Nordic-versioon en oo kyllä törmännyt. Joo. Mitä tota, oliks tässä jotain erikoisia filmejä, kun sulla näköjään Fight for Your Life ja Nukitsa-mies ja Suvi Kevade? Nää on vielä vähän niinku järjestelemät. Okay, eli mulla niinku, eli tähän asti. Nää on nää Viron painokset. Mitä mä sullekin silloin, joo. Mutta me vähän jätettiin kesken se prokkis sitten, mutta... Se, joo, sitä meni niin kauan aikaa yhtäkkiä, niin sitten tota, mutta joo. Mutta joo, hei, jatketaan. Blu-rayta sitten. Joo. Että. Eli tästä hyllystä, kun mennään sitä eteenpäin. Siinä on Keeperi, oi joo, no se kyllä on nähty jo, Steven Seagalilta. Marathon Man, siinä on kyllä loistava. On, ja se on muove. Joo, ja ihme kun siitä ei tehty muuten remakeä vielä. Se muuten olisi semmoinen leffa, mikä olisi kuulunut tehdä. Hmm. Onko sulla, sulla on Batman, mutta siis se on toi Skandikaan siellä, tota, Commando, no. Hei, tässä on yllättävän harvinainen tapaus. Happening. Kyllä, suomikantinen. Ja vielä, suomikantinen. Vielä toi himoittu PlayStation 3 taas. Joo, joo. Ai. Siis tota... Yksi jätkä tuli sanoa, että 50 maksaa. Mä sanoin, että en myy. Se en ollut minä muuten. Ei vaan tota noin. Mun täytyy sanoa tässä Shamanin leffoissa, siis toi on ehkä niistä hauski. Siis onhan se ihan hulvaa, hulvat on vittu ulkotyyppiä, niin kuin siis, vähänkin saa ilmaa päänsä. Ja sit se jotenkin niin kuin kummallinen kohtaus, se, missä Mark Wahlberg, kun se saa todistaa, että sä oot ihminen, niin kuin se sitten alkaa laulaa. Mitä vittua täällä tapahtuu tässä leffa? Mutta siinä on Seagalia ja tossa oli, hei joo, toi Siege pitäis katsoa uudestaan. Siinä näkyy apinaiden planeettoja eri kanti sinne, että mulla on se boksi. Hei, mulla on tää. Se perä. Tää. Tämä suomikantasana. Joo, niin siis toi Burton. Joo. Joo. Ei joo. Paska kyllä. On paska leffa, mutta helvetin harvinainen, että koitapas löytyy. Joo. Mutta joo, siis en kiistä kyllä siitä. Mennä sitten alemmas siihen. No niin. En ole ikinä nähnyt Kristuksen viimeistä kiusausta tuossa. Eli on. Siis eli toi Scorsese. En ole nähnyt. Sähän tilasit sen. En tilannut, kun mä nauhoitin sen televisiosta, mutta en ole kerennyt katsoa tästä vielä. Varmaan jo mitä, 2 vuotta ainakin. Tässä on suhteellisen harvinainen. Converses, joo. Tää löytyy kanssa. Tota, aika huippufilmi. Tota, hei, kine... tässä kanssa. Tässä kanssa. Dead Silence. En mä tiedä mikä tää. Onks sä tän nähnyt? Oi. Niin tää on Jarmus. Joo. En oo nähnyt itse asiassa. Siis Bill Murray on nähnyt. Joo. En oo nähnyt. Onks se mistään? Onks se ihan vitu hyvä? Mä tykkäsin ihan sekaan. Mutta tää on oikeesti harvinainen. On. Se on. On. Tästä just tuli 4K tuli tota noin. Kyllä. Pihalle. Joo. Kyllä. Nyt se on. Sitten tota, tässä oli tää Kopkar, mistä mä puhuin sulle siitä. Se, kun se jätkä joutuu sinne, kyttä joutuu sinne ammuskelutilanteisiin. Massiiviset 2 euroa hintalo. Kyllä. Pistä sinne vaan. Joo, mennään sitten alemmalle. Ah, heitetään. Alemmalle, joo. Spinal Tap. Ei kauheasti näy tuota Spinal Tapia. Mutta joo, se löytyy meikäläiseltäkin, löytyy kyllä hyllystä. Niin, tässä. Joo. Painan tää. Tää on huippuleffa. Mm. Tulossa jatko-osaa. No ei tota... se kyllä välttämättä tarvis kyllä. Joo, vähän samaa mieltä. Niin. Hei, sitten tämmönen pikkasen
niin kuin mä en ole välttämättä varma, että onko nämä kaksi tai nämä kolme niin harvinaisia, mutta mä väitän, että näitä ei kuitenkaan, nämä haluttuja kaikki. Beautiful, en ole nähnyt. Niin, Amerikan psyko. Oliko, muistaakseni mulla on toinen. Mm. Joo. Ja sitten 8 pallon päällä. Tätä en muuten nähnyt. Niin. Tekis melkein mieli, jos nähdä. No sä lainat sen multa. No. Se on semmonen piristävä suomalainen. Joo, mä tiedän. Mä tiedän. Ja, tota. Joo, sitten. Onks sulla tää? On, joo. Okei. Okay. Joo, siis nää hienommat elokuvat. FX, nää pitäis kattoo kans. Molemmat FX. Joo. Murhatilauksesta. Ja mulla on tää Suomi-painos täällä vielä. Joo. Ai Suomi-painos. Onks sitä Suomi-painos? Oh. Sitten muuten toi Detroit on kanssa. Ei kun vittu Nordic. Joo. Mä ajattelin kanssa, että onkohan tässä. Mutta Detroit on kanssa semmonen leffa, mitä siis harvat tietää tätä, mutta oli huippufilmi. Catherine Bigelow. Catherine Bigelow leffa kyllä. Se oli semmonen leffa, mistä toi, muistatteko tää kun tuli tää kauhuleffa, missä oli tää musta kaveri lähtee sen valkoisen veijarin kanssa. Siis toi, ei As vaan se toi. Get out. Get out. Niin, niin se sai Oscar-ehdokkuuksia, mutta tää ei saa. Jotenkin vitun outoa. From Dusk Till Dawn. En muista, että mä olin nähnyt Suomen. En mä tiedä, kai mä oon nähnyt. Tää on kans semmonen leffa. Tässä sulla on suhteellisen harvinainen. Joo. Laitetaan tuohon noin, niin mä laitan niitä. Missä kutsa liipuu From Dusk Till Dawn 4K? Mutta joo, Donnie Darko. Donnie Darko. Me joskus katsottiin silloin, kun tämä oli uusi, joo. Sun tykännyt. Ei tykännyt. Ei, niinku, kukaan ei tykännyt. Kaikki, että voi vittu, tämä on paska. Mutta jälkeenpäin se on saanut aikamoisen kulttistatuksen tämä leffa. Ja pitäis melkein nähdä uudestaan. Mutta mä maksoin tästä muistakseni 4 euroa silloin. Aika paha. Hei, tästä mä maksoin 6 euroa. Joo. Löytyy kans sama. Ja siis niin, ei ole kauhean usein, oliko se Skandi? Mun mielestä, joo, tämä on Skandi. Joo, Skandi. Mun mielestä tämä on niin kuin aika hyvä. Hyvä itse asiassa. Että. Oliko tässä hyllyssä jotain, mitä haluaisit ottaa esiin? Loista pois. Tässä. Young Guns. Tätä et löydä kans. Että kyllä tämä tuntuu olevan jostain kumman syystä niin kuin kiven alla, että ei tahdo löytyä. Ja sitten täältä löytyy vielä yksi. Eli Lock, Stock, and Smoke, Two Smoking Barrels. Guy niin Ritchie. 6 euroa 5 tähden leffatiivarista. Se taisi olla kai niitä miinus 50 päivää, eli 3 euroa meni sitten. Kysymys. You know why Guy Ritchie is not here? Piskin se pussy ass motherfucking chicken sit pussy fucking ass. No niin. Mennään eteenpäin. Hei, täältä unohtuu. Ai, Raging Bull. Jostain syystä se on niinku kovin kuin lähinnä. Kuin raivohärkä. Ihan loistava. Ihan suomikantisena sä et vittu löydy. Se on helvetin harvinainen kyllä, joo. Ja sitten tämä. Onks sulla? Ei ole, ei. Niin, hyvä leffa. Joo, no siis mä oon muistaakseni nähnyt sen siis leffateatterissa silloin, kun se tuli. Ja, no ihan jees, ihan ok. Joo. Hei, mennäänkö tässä tätä DVD-puolta vielä? Kun tässä on näitä Nordikkeja, Egmontteja näitä oli tossa. Niin, mennään vaan. Jos aloitetaan ihan täältä. Hei, Steven Sepp, Rivendokil. Tätä mä en oo nähnyt. Ui. Mutta joo, tässä on näitä scanboxia, näitä, on varmaan osa on näistä vuokrapoista. Halloween 6 muuten, joo. Vittu se on paska. Mutta vittu se on harvinainen. New Police Story, Professor 2, Thunderbolts. Entäs Rumble in the Bronx, löytyykö hyllystä? Ei löy. Mutta täytyy sanoa, kyllä ihan loistava filmi oli. Ei niin hyvä kuin toi Happiness, mutta loistava filmi oli kyllä. Siinä on kyllä niin outo se. Niin. Vammainen haluaa niinku. Ja sitten on Happiness. Tää on vittu. Se pitäis, Todd Solondzista pitäis tehdä semmonen oma erikoisjakso. Siis joka käsit. Hei, mulla on paljon näitä. Siis joo, monta hyvää leffoa. Tässä
Bali Drums. Joo, on tätä yksi. Mä en muuten nähnyt. Ja sitten tota, missä se oli se Dollhouse oli. Joo, Welcome to the Dollhouse, se oli loistava. Joo, oli tämä. Joo, tämä en ole muuten nähnyt ikinä suomiversio. Niin. Joo, ihan loistava filmi oli. Niin. Ja 4 euroa. Joo, joo. Kirpputorilta. Pidän niitä, näytä vähän tuota takaa. Toi. Joo, en mä edes tiennyt, että tosta on toi suomen versio. K3. Siis vittu, se 12-vuotias kersa järkeä. Yrittää saada itsensä raskaaksi ja tää on tehty K3-elokuvaa. En mä ymmärrä tuota ikärajaa. Se on pakko olla virhe. Se on pakko olla virhe. Se on pakko olla virhe. Niin. Ihan oikeesti, K3. En mä uskaltais näyttää mun pojalle. Ei, todellakaan mikään lasten elokuva kyllä. Joo. Mutta mennään tästä sellainen storytelling oli tosiaan siinä ja happiness. Ja mikä on lentävä tiike? Ei kun tikkari. Niin. Tää on joku honkkari. Mä en... Joo. Se oli niitä arkiston julkaisuja. Hei, tässä löytyy harvinainen Suomi-julkaisu, mitä ei löydy kauheasti enää missään. Joki. Joo. Suomalainen leffa. Joo, se on episodielokuva. Ihan vito hyvä vielä kaikallisuus. En mä mitään semmosia laina. Pitää olla Steven Seagal, niin meikä laina. Taksitermiä. Malauta, kickboxer, vandam. Siitä saat. 50 myyn. En alle sitä ja sarkit. Minä maksan 50 penniä. Tota, joo, ei. Kyllä. Tässä on yllättävän harvinainen. Mulla on vähän mennyt toi, niin kuin toi DVD, siis sellainen hulluhinta niin kuin ilmiö on mennyt ohi, että en mä vittu, en mä jaksa niin kuin, että kun varsinkin vittu tää on paska. Herran jumala se nyt perseestä. Se on aina suomi-versio, mitä tosta löytyy. Sitten tää on tota Thomas Vinterbergin ohjaamia näitä Hollywood-elokuvia, mitä mä oon myös yrittänyt löytää. Ja nämä on yllättävän kivän alla. Tässä on toinen on tämmönen kanssa, että noni. Thomas Vinterbergin. Aika on. Nordisk. Sitten tästä löytyy harvinaisuus. Niin. Itz. Oi. Larry Clark. Joo. Mun mielestä tää oli kans niitä semmosia filmejä, mitä sun tykänä katsottiin, kun tuli VHS. Joo. Aika rankkoja. Niin, sitten nää veti vitusti kamaa, niin. Ryyppäs, pani menemään ja sitten niinku, se näytettiin se sliisi, se olisi sellään, niinku, että ilman, että sitä tarvii sensuroida mitään. Nää oli vissiin niinku sellainen järjestämättä. Joo, nää oli vähän silleen, niinku, okei, no tästä mä voin sanoa, tää on suomikantina. Ei olekaan, Ruotsi. Kokeen Cowboys 2. Joo. Ja mä oon yrittänyt tota ykköstä löytää jostain, mutta kun ei vittu löydy. Joo. Sitten Global Videoita on muutama. Tästä löytyy suhteellisen harvinainen. Suomi, Return of the Living Dead. Ja kyllä mä sanon, että yllättävän onnistunut halpis kyllä toi. Sitten kun näistä lähdettiin, niin... Wanderers, yksi jengi elokuvista. Philip Kaufman. Joo. Eikö se ole Philip Kaufman? On. Joo. On. Joo. Hyvä semmonen. Ja sitten tota, sulta saat. Joo. Todella harvinainen. Joo. Sama löytyy. Joku katsoja, mä en muista kuka sen lahjoitti silloin, mutta joku lahjoitti sen joskus. No, mutta tää on todella harvinainen. Mutta sitten taas semmosia niinku mun omia lemmikkielokuvia, mitä mä tykkään katsella aina vähän väliä. Ai. Mutta siis lähdetään eka siitä. Ei, The Judgment. En ole nähnyt. Siis tämä on Amerikan History X:n ohjaaja. Okay. Niin. Kouluelko. Kannattaisiko toi katsoa? Ihan vitu hyvä. Mä annan sulle haasteen. Mutta ei ole Steven Seagal. En. Ei. Sitten on, siinä on vieressä heti löytyy... Ei, tässä löytyy kans harvinaisuus. Jason Goes to Hell. Niin. Kyllä. Eli tämähän oli pitkään ainoa versio. Että jos haluaa leikkaamattoman, niin se on toi UK-versio sitten. Niin. Unrated. Että se löytyy tästä ja... Sitten vasta kun tuli toi se boksi, mikä mullakin niin. on. Niin sit ja sitten Renni Harlin, hän piti ohjata tämä kyseinen teos. No.
Onpa muuten typerä kannet. On kyllä. Ja typerä filmi myös. Sitten hei. Hei. Dead Presidents. Oi, oi. Mun yksi lempielokuvista. Siis ihan vitun hyvä. Vähän niinku semmonen blaxploitaatioversio Goodfellasista. Jep. Joo. Ja, eli, ja siis niinku missä viipuu Blu-ray? En tiedä. Missä vitun? Missä 4K? Niin, missä viipyy? Siis niinku okei, okay, menistys. Joo, tää ei oo ees sen flipperiversio. Eli toi on joo yksipuolinen. Yksipuolinen. Joo, mulla taitaa olla se, vie tallessa se flipperi tosta. Niin tota, joo. Mutta vittu, missä viipyy? En ymmärrä. Siis tää on vähän sama kuin toi menestyssä sai. Vatos locos forever. Tätä katottiin silloin niin kun, silloin killeellä, silloin trash video HVH-aikaan. Niin kun aina, pitäisikö katsoa? Siis, ja kun sitä kestää 3 tuntia. 3 tuntia. Niin. Ja tota, tässäkin niin kun, mun mielestä ei ole Blu-rayt. Ei. Ei oo. Eikä oo 4K:ta tietenkään. Ei oo. Ei oo. Että. No, montako Blu-rayta oot tästä löytänyt? En vittu yhtäkään. Tässä on semmonen leffa kans, väitän, joo, että on niinku... Eikös toi ole Spikele? Joo, Spikeleen. Niin. Ja tää on jotenkin tämmösiä todella erikoisia, kun tässä on niinku englanninkielinen takateksti. Mutta sitten ja tässä suomenkielinen alateksti. Mm. Niin, no noita ihan DVD-alkuaikojen niin juttuja varmaan. Ei pysty niinku ymmärtämään. Joo. Sitten tämähän on tulossa justiin, tuli 4K tää. Vihdosta viimin tää. Niin, bring out the dead. Mutta tääkin on harvinainen. Tos, silloin joskus, kun oli se Nicolas Cage live, niin tota etin tosi paljon. Mm. Ei löytynyt. Ei löytynyt kyllä. No tossa on... Pusherit. Joo, Pusherit. Mr. Brooks, no siitä löytyy jo vittu 1000 eri versiota. Mm. Slither. Se on huippu. Se on hyvä. Siitäkin, en tiedä oliko sitä Blu-rayta. Pitäis ainakin olla. Mm. Pitäis tulla. Sitten mennään alas. Double Dragon, se on ihan loistava elokuva. Ihan mahtava. Joo, vitu harvinainen ihan... vielä. Toi taitaa multakin löytää. Ihan vitun paska. Sitten Double Dragon Exterminator. Mm. Hei, siitä sulle siikali. Oi, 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 oi. Kyllä nyt tärppäsi. Oi, oi, oi. Tää me varmaan käytiinkin tässä läpi. Mm. Sitten aletaan olemaan pikkuhiljaa täällä alapuolella ja täällähän näkyy olevan vähän VHS-säkin sitten. Oliko sulla näistä vielä jotain tota, näitä Blu-rayta ennen kuin katsotaan lopuksi noin VHS-sät? Mulla oli se yksi Blu-ray, mitä mä olisin halunnut näyttää, että se muuta löytyy. Eli siis tää salainen ikkuna. Niin. Hei, ja sitten tämä. Super, joo. Että siis niinku... Eikö James Gunn? Joo, James Gunnin ohjaama ja sitten täysin kiven alle. Näytäis takapäin. Niin siis Suomi-versio. Suomi-versio. Siis miten vitussa se katosi ihan täysin? Joo, ja tästä katsojalle pitää kertoa hauskeutta. Siis mulla oli ihan sama paino siellä. Se oli siinä nuija ja tosi nuijan vieressä. Mä kattelin, että jaa, paska, en mä jaksa tämmösiä pitää. Mä vein sen pois. Niin nyt sitä saa niinku... Siis en muista, koska olisin viimeksi nähnyt tota... Siis varmaan... Niin. Mä väitän, että 40 plus. Niin. Saat pulittaa tosta, että niinku... Joo. Tota, Poikani Kevin, se on vittu, se on rankka filmi. Missäs se oli? Poikani Kevin. Joo. Suomikantisena tätä ei välttämättä joo löydy kans kauheasti, että... Ehkä semmonen leffa, että ei oikein vitte. Joo, siis haluatko sä katsoa elokuvaa, missä sä katot, miten sun pojastas tulee koulumurhaaja? Niin. Koulumurhaaja, niin. Ihan kauhean. Joo. Onkos sitten tota... Hei, tässä on tää. Tässä oli tää. Tää. Solonsi. Todd Solonsi. Life during war. Tota muuten en on nähnyt kans. Joo, täytyis joskus. Kyllä. Eli tota, mä oon Solonsin siis ihan suurkuluttaja. Mä oon niinku rakastan Solonsia. Se on niinku ihan... Se tekee niin vitun pölystä läppää, että... No, täytyis joskus tehdä joku siis semmonen Todd Solons spesiaali. Tota, kaikki noin. Ei sillä ei kauhean monta leffaa ees oo. Niin. Että niinku, ehkä, olisiko 4-5? Oi, muoves. Jos He-Manin voimaa. Se on 50 pulittaa muovissa olemista. Ja persettä näyttää. Kyllä, siinä on harvinnut. Mistä sä tämän löysit? Siis mä löysin tämän paketista silleen, mikä semmonen jätkä myi niinku 50
leffaa 50 euroa. Okay. Niin siellä oli muovessa nämä kummatkin silloin. Niinku. Siinä on hyvä löytö kyllä ollut. Eli nämä saat, no okei. Okay. Niin tota, sitten jahti, Suomi. Joo. Suomikantinen ei äkkiseltään liiky, Jaageni liiky. Mulla taitaa olla toi sama. Niin. Mulla on se. Yksi niistä harvoista niin tanskalaisista filmeistä, mitä mulla on oikeasti kyllä. Mutta se Jaageni liikkuu, mutta jahti ei. Niin just, jahti. Ja sitten tätä, tässä yksi läppä. Siinä on kans Hobo with the Shotgun. Että, eli suomikantinen. Ei ole kauhean usein liiku vastaan kyllä. Tätä. Ei tuu äkkiseltään joo vastaan. Eli tota, mun mielestä sen, ja sitten yksi leffa, mitä mä halusin vielä mainita, mikä moni ei edes muista. Ihan Suomi kantisena vielä. Näin leffateatterissa, oli aika hyvä tanskalainen western. Kyllä, ja siinä oli, niinku, mun mielestä se oli niinku tanskalainen niinku westernin versio tosta Death Wishistä. Niin, no joo. Hei, se oli toi nymfomaniakon tuolla näköjään. Lars von Trier heti melankolia vieressä. Siinä on kummakin itse asiassa. Siinä on House of Jack Bulti on kans siinä. Siinä on nämä kaikki von Trierit. Tämä on ihan muovessa. Kyllä, tilasin samaan aikaan, kun sä annoit mulle vinkin siitä, että euro on 95 euroa löytyy tuolta. Tuota, CD-onilta löytyy tämä kappale. Tämän jälkeen tämä on ollut niin kuin todella kiven alla. Sitäkään ei näy kyllä nykyään kauheasti tuota melankoliaa. Mm. Ja Nymphomaniac. Tämä ei taida olla se kaikista pisin versio. Niin, sitä mun ymmärtääkseni sitten on se, niin kuin se joku Director's Cut, missä on enemmän vielä tuota hardcore-panemista. Mutta en ole muuten sitä ikinä nähnyt kyllä. No mitä sä oot tästä mieltä? En ole nähnyt. Lucas Moodysson. Sanoiko Lucas Moodysson sulle siis mitään? Mä en tiedä, että se on ruottalainen ohjaaja. Mutta, fucking O'Mallin ohjaaja. Mutta siis mä en ole nähnyt fucking O'Mallia, enkä tota. Niin. Tää on vähän samanlainen. Kannattaa ottaa vähän sillä. Siinä on muuten se salainen ikkuna, mistä sä puhuit tossa. Tässä. Noniin, eli kerro. Eli tässä sitten. Nyt. Tästä et montaa suomipainosta enää löydä. Joo. Eli siis mulla taitaa olla nää. Mulla taitaa olla tää viimeisimpi siitä, että näitä et löydä. Joo. Että voin suoraan sanoa, että saa pulittaa lähemmäksi 100 euroa tästä. Että nyt niinku. No, ehkä nyt tämmönen filmi, mitä nyt ihan älyttömästi. Niin, siis sehän johtuu kuitenkin siitä, tiedätkö, että paljonko on kysyntää. Sitten sulla on vielä tuossa alempana näitä ulkomaisia sitten. Kyllä. Siinä näyttäisi olevan ainakin. Niin, Sylvester Stallone, Lord of the Flatbush, eli siis Brooklynin, mitkä ne oli. Niin. Sitten sulla näkyy Rendell, siinä näkyisi olevan vähän eteenpäin siitä, niin on Rendell. Just. Joo, eli tää näin. Suomi. Onko sä kattanut? Oon. No. No en tykännyt, mut se tota. Odotatko kakkosta innolla? No, en. Mut se tota. En. Mutta mä kuitenkin pidän siitä ajatuksesta, että Suomessa tehdään genre-elokuvia. Että niin kuin. Hei, tässä on mun yksi semmosia niin kuin, vähän erikoisempia niin kuin, lempijulkaisuita, mitä mä haluaisin vähän niin esitellä. Noni. Eli niin kuin, nämä saksalaiset Kinokanalin julkaisu, esimerkiksi King Kongista tehty, se 74 vuoden. Joo, eli tehty siitä Blu-ray-versiä. Kannetaan. Mä rakastan näitä käppäsiä kansia. Niin ja sit sama tässä. Et niinku, ei niinku dammen. Niin. Singer, toi Kyborgin. Joo, Kyborgin Director's Cut. Joo, ja tota. Nää kannet on oikeesti niin käppäsiä, että mä rakastan näitä. Sama tässä näin. Että, tota. Aika hyvä filmi kyllä. Niin, tässä oli sitten noi kuvakontrastit oli jotenkin niin hulluja jopa, että siis silleen, että sä näyt niinku ihan täysin puuroa kuvaa ja tämmöistä ihan mitu ehkä kirkkainta kuvaa päällekkäin. Ja siellä vissiin johtuu siitä, että siinä on niinku otettu sitä VHS. Joo, joku niin, joo kyllä. Sitten. Ja sitten tota. Michael Dudikoffin tämä Hard Drive, ei kun Crash Drive. Joo, sitten. Ja sitten American Karate Tiger. Joo. Hei, se oli ihan vitu hyvä, mä katselin tästä. Siis tässä sai nauraa oikein kunnolla. Niin kuin, siis, joku,
Katsotaanko yksi päivä, joku päivä? Siis toi, vittu, se oli se jätkä, kun se meni tutkii jotain snuff-filmien kuvausta Hongkongiin, ja se osallistuu näyttelijäksi, että se on niinku, se on se karate-snuff-filmi, niin, ja sit se on ihan vitun kova siinä. Ja sitten hard treeni. Maksoin 2,5 euroa. Morgan Freeman, joo. Että nämä oli niinku, hei, ja sitten multa löytyy totta kai suomikantinen. Se on. On joskus mennyt niin kuin vittu yli 70. Kyllä. Ja etkä sä sen halvemmalla enää pääse. Niin, elleikä hyvä sä. Siinä on bleeder ja tässäkin on bleeder. Nyt on bleeder. Ei, kun tämä on eri ero. Niin, siitä sulle vähän polemiikka. Bleederi haaste, joo. Siis tämä bleederi kertoo tuosta oikeasta rokista. Eli se, sanon nyt kuka se äijän nimi on. Siis toi. Se oli se. Tässä on muuten vielä samaa. Ei kun ei ollutkaan, se oli Sileben. Joo, mutta se on kuitenkin. Hieno kansi toi. Sama kansi kuin tuossa. Ainoa vaan, että Saksassa kirjoitettu. Niin. Sileben. Niin, ja sitten tästä löytyy tämmönen. Tupla versio Miraklis. Jackie Chanin ehkä parhaita. Ei yhtään ärsyttävää. Siinä oli Action Jacksonin, Provlerin, niin nämä on näitä Headmeisterilta tuli. Nämä on niitä viimeisimpiä. Joo, näitä on. Niin ja sulla on Star Trek ja ootko kattonut vielä Star Trekkiä? No, 3 kappaletta on kattonut, mutta ne käsitellään sitten jossain kohtaa. Night of the Creeps, joo. Tästä muuten ilmoitettiin justiin, että 4K tulossa. Yes. Oi joo! Yes. Yes. Sitten hei lopuksi tässä vielä on tää osasto, eli VHS. Tää on Villen rakkainta osasto. Mikä se oli tää filmikela tässä? Mä en tiennyt. Siis se, mulla oli treffit yhden semmoisen mimmin kanssa aikanaan. Niin se oliko se toi, mikä on tässä kuvassa? Siis se tuli käymään mun luona ja sitten se kävi kirpparilta ja se toi mukana tämmösen. Siis siellä on joku filmi sisällä? Ei, siellä ei ole sisällä mitään, mutta semmoinen kotelo. Ja tää oli maksanut 1 euron kappale. Ja toi mulle, että teekö sä niinku tämmösiä tyttökavereita mäkin tykkään, joka tuo tämmösiä elokuva-aiheisia asioita. Mulle kans. Mä ajattelin, mä teen kellon tästä. Siitä tulee kyllä siisti. Mm. Mutta siinä on sitten, hei, mä en oo ikinä nähnyt siis Brian De Palma, Bonfire of Venice. En oo minäkään. Ja siis tätä on haukut, että ihan vitun naurettava elokuva. Mä tekis mieli kyllä nähdä. Sitten sulla on tässä, mikä onks tää, miksi sulla on tämmönen? En mä tiedä, mä löysin kirpparilta sillä, että siellä lukee tappava asia ja pakoni on Yorkista. Siellä on joku koodinimi, jolle hänskille elokuva. Siellä, hei, näytäpä tuota Armoton kostaria, Terminaattori 2. Vielä. Se oli kirppi. Siis, joo, tää on kirppikseltä löydetty. Joo. Se oli 2 euroa kappale. Oi joo, no niin. Ei paha, ei paha. Toi on meinaa, on jokseenkin harvinainen. Kyllä. Joo, mä ymmärsin kanssa, että saat pulittaa lähemmäksi 50 tosta. Jos se tietysti toimii. Mm. Sitten oli toi kuolemanmerkki vastaisku, eli Sean S. Cunninghamin Striking Back siinä. Ja mitä kaikkea, Jakutsa, kellopeli Appelsiini. Hard Targetti, no se on nähty kyllä. Paul Newman, Action. Oliko tässä jotain, mitä sä haluat nostaa esille? Mitä sitä... No ei täältä oikein. Joo. Happiness. Mm. Arvaas, kelle lainasin kerran Happinessia. Niin. Richard Paappenille lainasin Happinessia ja arvaa mitä kävi. No. Se video söi sen kasetin ja sit mä otan, no avaat sen vaan ja otat sen pois. Ei ole vielä tänä päivänäkään tullut takaisin. Enkä mä en usko, että se enää edes tulee. Kato se neitoperho siinä toiseksi viimeinen. Joo, eli tää oli tää. Sulla ei ole sitä. Sä et ole ikinä nähnyt. En ole ikinä. No mun mielestä maailman paras suomalainen elokuva. Ehkä se jossain vaiheessa sitten pitää katsoa. Se on mindfuck-elokuvia. Että... No. Hei, nyt ollaan kutakuinkin kaikki käyty läpi, mitä Abassi hyllyssä. Onko vielä jotain, mitä haluaisit tähän loppuun sanoa näistä sun kokoelmista? No en mä oikein osaa sanoa. Niin. Toivottavasti te ymmärsitte idean. Niin. Siis silleen, niin kuin, että mä en ole mikään, että mä ostan uusia leffoja. Mä kiertelen kirpputoreja kautta kaiken maailman takakontti. Juttuja läpi, että mä löydän sieltä niinku halpoja elokuvia. Se on niinku käytännössä sillä löydetty. Joo. Siinä kuulit, että periaatteessa niinku ei tarvitse periaatteessa netistä tilata, että nämä voi löytää ihan niinku sinun
lähikirppikseltä ja hyvennysmyynneistä. Niin. Otat vaan selvää, että mitä hintoja on. Älä osta mitään TV-sarjoja. Sen mä niin kuin sanon, koska silloin sä niin kuin et tee mitään muuta kuin aiheutat roskiin. Kuinka niin? Haluatko sä vielä tarkentaa? No kuka vittu pitää niitä hyllyssä? No se on kyllä totta, että yhtäkkiä sulla menee koko hyllytila siihen, että sulla on erilaisia TV-sarjoja. No. Mutta hei, eipä kai siinä muuta sitten, että kiitoksia Apassi tästä esittelystä, kierroksesta. Ja nyt toivotan sinulle hyvää päivänjatkoa ja myös sinne katsomoon. Ja jos tuli jotain kysyttävää Abassi hyllystä, niin totta kai saa kysyä, eikö niin? Kyllä. Ja pistä tykkäystä ja tilaa kanavaa ja sitten katsotaan seuraavassa videossa uusia juttuja taas. Se on moro!